No niin, iltaa vaan. Niin sanotusti. Se olisi nyt tähän alkuun, eli tähän iltaan. Iltapäivään niin sanottu, tai iltaan tähän näin. Tähän iltaan sanotusti. Hyi hitto. Aivan hirveä. Ei tätä voi edes haukatakaan yhtä. Hyi hitsi. Onks tätä raakaa makkaraa tai raakaa lihaa? Hyi hitto. Taitaa tulla takatalvi, niin sanotusti, eikä se tukkan vielä. Oi! Se on siellä! Kohta pääsee korkkaan tän paskahuusin. Kohta pääsen korkkaan paskahuusin, eli joo, sen pääsee kohta. Hirveä meininki täällä on menossa ja jumppapallo, helvetti. Jänkä, laatamaan lauantailta. Erittäin hyvä. Voin sanoa, että kyllä mä sanon, että 4/5. Ainakin 4/5. Kyllä se voi olla 4/5 on tää, mutta ei ihan 5/5. Sen takia, kun ei löytynyt tekstitykset puuttuu. Tässä ei ollut mitään tekstityksiä. Sitten mä ihmettelin, miksi ei ole tekstityksiä ollenkaan. Sitten tää ei ole niin kuin, ei ole kotimainen, niin kuin sanotaan, että ei ole tätä Suomesta saatava leffa, kun ei ole tätä suomenkielisiä tekstityksiä eikä mitään tekstityksiä. Niin tämä ei ole silloin saada täältä niin kuin Suomesta. Kun saa leffan, niissä on aina tekstitykset. Aina kaikissa on tekstitykset. Niin tää on sitten jostain ulkomailta niin kuin hommattu leffa. Mistä ei ole tekstityksiä, missä ei ole tekstityksiä ollenkaan, että tästä ei löydy. Englanniksi, onneksi tää oli englanniksi tää leffa, niin silloin se oli hyvä, kun on englanniksi, niin ymmärtää jotain leffasta. Eli ettei mene leffa ihan turhaan, katso ihan turhaan, mutta kyllä se toimii. Vaikka ei ollut tekstityksiä, niin leffa toimi hienosti. Siitä pieni miinus, kun ei ole tekstityksiä, mutta muuten se saa sen 4/5. Muuten olisi ollut 5/5, jos olisi ollut tekstitykset ja kaikki, niin olisi ollut 5/5. Mutta ei ihan päässyt sinne asti, kun ne tekstitykset puuttuu. Hetki. Sori. Tulin kotiin hetkiin. Mä en oo tällaisia sushi-juttuja syönyt, mitkä on näitä japanilaisten näitä juttuja. Niin en oo tällaisia aikaisemmin maistanut mitään tällaisia juttuja, niin tällaisia sipulirenkaita mä niitä löysin nyt pitkästä aikaa, kun mä oon niitä hankkinut, mistä niitä löytyis. Niin tässä olisi pussillinen niitä, että laitetaan niitä nyt sinne joukkoon ja maistellaan näitä, että onks nää hyviä edes. Joku taas siellä kuitenkin sormet tulessa kirjoittelee tietokoneella heti kommentti, että näyttää sian ruualta. Mitä sitten? Oikein nyrpeänä. Täältä. Ihmeessä. Tähän. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.